tervetuloa jälleen kerran, tai no toista kertaa tänne Ysärikesän pariin. Ja täällä kuuma kesäpäivä. Nyt on kesäkuun toinen viikko menossa ja on erittäin kuuma keli. Mä tulin tähän vähän varjoon. Ajattelin kertoa teille nyt toisesta Ysäri-leffasta, mikä tässä on tullut katsottua. Niin nimittäin tällä kertaa vuorossa oli Hologram Man vuodelta 95, Richard Pepinin ohjaama. Eli tässä Josep Merhi on nyt tuottajan roolissa. Pääosassa elokuvassa on Joel Lara, jonka kaikki varmasti muistaa ainakin sitä 90-luvun Tartsan-sarjasta. Kyllä on ihan mies paikallaan tässäkin elokuvassa, Joe. Toisessa pääosassa on pahiksena Evan Lurie, se on semmoinen slash, tämmöinen niin kuin kovanaama rikollinen, kyllä tosi brutaali taas. Ja muissa rooleissa pakko mainita ainakin Jon Amos, eli tuttu Prinssille Morsian-elokuvasta tämä mustamies, tämä sen McDonald'sin kilpailija, sen McDowellsin omistaja. Erittäin hauska mies kyllä, mutta tässä en tiedä kyllä mistä lienee saanut idea lähteä mukaan tämmöiseen rooliin, varsinkin se on tässä jo semmoinen niin kuin kovis poliisi tuossa alussa, kunnes sille käy kyllä huonosti. Sori nämä spoilerit, mutta hei, siinä vaiheessa kun te lyötte tämän leffan sisään, niin te olette unohtaneet jo ihan kaiken mitä mä sanon, koska te olette ihan suu auki, vaan niin kuin tuijotatte, että kuinka sitä kaikkea ihan uutta. Sitten siellä on William Sanderson, joka on paljon leffoissa, muun muassa Blade Runnerissa. Se on paljon muissakin leffoissa, usein niin kuin sivuosassa, mutta ei hyvin tunnistettavan näköinen äijä. Kovaa actionia, se on pakko sanoa heti ensimmäiseksi. Hologram Man kertoo tarinaa tämmöistä poliisista ja roistosta, jotka niin kuin heti alkukohtauksessa kohtaa. Tämä poliisi on siinä aluksi vähän niin kuin tämmöinen sääntöjen mukaan menevä niin kuin pari tämmöiselle konkaripoliisille, joka on niin kuin oppimassa vasta vähän niin kuin miten ollaan poliisi. Ja seuraa tämmöinen heti alkukohtaus, taas tämmöinen pitkä takaa-ajo, ammuskelukohtaus. Ja tässä on niin kuin Speed-elokuvasta otettu jonkun verran vaikutteita. Tässä on tämmöinen bussi, minkä tämä pahis on kaapannut. Ja nämä kaksi poliisia ja sitten tämä roisto niin päätyy sen bussin viereen siihen. Ja sitten tämä pahis saa, niin kuin se on, sillä on niin kuin the upper hand siinä tilanteessa. Ja se rupeaa niin kuin sekoilemaan siinä ihan puhtaasti. Ilmeisesti sillä on ollut niin kuin aika pitkää taistelua tämän vanhemman poliisin kanssa, just tämän Prinssille Morsian-äijän kanssa. Ja sitten se rupeaa pelaamaan niin kuin venäläistä rulettia siinä, mikä on aika outo kohtaus siihen. Mutta tämä ilmeisesti tarkoitus on niin kuin kuvastaa, kuinka sekopää tämä roisto on. Ja kyllähän se on sekopää. Tämä Joe Lara poliisi, niin se saa sitten sen roiston kiinni ja se vangitaan siitä. Ja sitten se tuomitaan hologrammiksi, niin kuin ainakin 5 vuodeksi. Roistot otetaan kiinni, ne pistetäänkin koneeseen, missä niiden niin kuin tajunta siirretään hologrammiksi. Very good, I'm impressed. Ilmeisesti tekijät ei ole niin kuin oikein ymmärtänyt, mikä on hologrammi. Tämä slash tuomitaan sitten sinne hologrammin sisään. Ja sitten siirrytään 5 vuotta eteenpäin. Näytetään tämän kytän kotia. Sillä on sen vanhan poliisiparin kuva television vieressä 5 vuoden jälkeen edelleen. Se oli ilmeisesti tosi tärkeä henkilö hänelle. Muuten tämän tyypin niin kuin tunteista ei juuri kyllä puhuta. Paitsi sitten myöhemmin, kun sen toinen pari kuolee, joka on taas sille kauhea isku. Mutta kaikki muut poliisit, ketä tässä elokuvassa kuolee, siis kymmenittäin, jälleen kerran ihan samalla lailla kuin siinä sweeperissä, niin taas tulee semmoisia tulitaisteluita, missä kuolee niin kymmenittäin poliisia ja kymmenittäin roistoja. Että on. Mutta tämä ei vaikuta siihen poliisiin millään lailla. 5 vuotta myöhemmin sen pitäisi mennä käymään siellä niin kuin ehdonalaiskuulustelussa, tämän slashin ehdonalaiskuulustelussa, katsomassa, että varmasti sen tuomio jatkuu, eikä sitä päästä ehdonalaiseen. Siis niin kuin uutisankkurikin televisiossa sanoo, että
että tänään on tämä Slashin ehdonalaiskuulustelu, eikä hänellä ole mitään toivoa päästä vapauteen, Okei. Okay. Tämä poliisi lähtee sitten sinne kuulusteluun, niin matkan varrella tuleekin ihan irrallinen niin kuin hätäpyyntö joltain muilta poliiseilta, että me tarvitaan apua, täällä on niin kuin taistelu menossa. No, tietysti tämä Joe lähtee sinne sitten niin kuin auttamaan, ja seuraa taas tämmöinen muutaman minuutin tulitaistelu, missä kuolee ja kuolee porukkaa, henki on hyvin halpaa. Poliisit voittaa ja sitten tämä Joe jatkaa matkaansa sinne kuulusteluun. Kun se saapuu sinne kuulusteluun, se näkee parinsa siellä. Se ei edes mainitse, että olipa tämmöinen tulitaistelu, että meinasin äsken kuolla. No, ei kai siinä mitään. Nämä on ilmeisesti ihan jokapäiväisiä juttuja. Sitten tämä ehdonalaiskuulustelu etenee, mutta selviääkin, että nämä niin kuin pahikset, tämän Slash-jengi on valmistellut tämmöisen kaappauksen, että yksi täällä hologrammivankilan sisällä niin oleva työntekijä onkin petturi, ja se hakkeroi sen sitten vapaaksi sen hologrammi. Tässä tulee niin kuin kysymys, että mitä etua on hologrammi vankilasta, jos sieltä voi paeta niin kuin vaan hakkeroimalla? Jackpot! Is that you? Can you see me? One eye, my trusted friend. It's good to hear your voice. Joo, se hakkeroidaan ja se pääsee niin kuin oikeaan maailmaan, mutta se on edelleen se hologrammi, eli sen mieli ei palaudu sen ruumiiseen. Tää on niinku, muistatteko semmosen leffan kuin Shocker, missä oli se X-Filesista se äijä? Se oli niinku pahis, joka sähkötuolista niinku muuttui sitten semmoseksi ihme sähköolioksi. Tässä on vähän sama, mulle tuli vähän Shockeri mieleen. Vähintään yhtä hölmö leffa. Sillä on lähes loputtomat voimat ja sitä ei voi, niinku, aseet ei toimi tähän hologrammiin. Se voi vaan kävellä niinku seinien läpi pois, paeta sieltä poliisien sieltä vankilasta. Sitten se pääsee sinne sen pahisten luo ja totta kai siellä on tämmöinen ekspertti, joka osaa tehdä sille niinku ihon. Ne on jotain lateksia siellä ja niillä on valmiina semmoinen konekki ja sitten laitetaan sinne se hologrammi ja sitten sille tulee niinku iho päälle, joka on niinku ihan täydellinen iho. Aikamoista ammattitaitoa niinku näillä roistoillakin käytössä. Ja varmasti pystyisivät elättämään itsensä pelkästään sillä teknologialla jo, mutta luultavasti tämä niinku rikoksen tekeminen on niille vaan niinku semmoinen pakkohomma, että sitä ei voi lopettaa. Se pahiksen niinku motiivi on se, että se haluaa saada Los Angelesin hallintaan. Ei oikein selitetä miksi. Onko Losi niin kuin tulevaisuudessa joku kaupunkivaltio, joka on niin kuin merkittävä jollain tavalla? Tämä yrittää selittää tässä Slash olevansa vähän niin kuin power to the people -tyyppi. Että niin kuin palautetaan valta pois näiltä rikkailta. Ja onhan tässä vähän korruptoituneita niitä rikkaitakin. Tämä nykyinen johtaja, se oli sen Michael Nourin esittämä tämmöinen kuin pormestari. Niin onhan se nyt vähän niin kuin dirtbag. Kun sille tehdään se lateksinaama, niin totta kai sille voidaan tehdä minkä tahansa näköinen lateksinaama, niin tästä päästään vähän Mission Impossible niin kuin tähän naamaritemppuun, että aina joissain kohtauksissa niin tapahtuu jotain outoa, joku outo tyyppi tekee jonkun, tai käyttäytyy oudosti ja sitten selviääkin se ottaa naamarin pois. Se onkin se pahis. Joo. Nerokasta. Tätä on monet, niin kuin, monet leffat ja laatuleffat oikein käyttänyt hyväkseen tätä temppua. Mitä vittua? Yllätys, yllätys. Yes. Lopulta etenee tää poliisin pari kuolee ja sitten seuraakin pian lopputaistelu, jossa mennään sinne sen hologrammivankilan kellareihin ja tää hologrammivankila siis ei ole mikään moderni laitos, se on ihan niinku siellä on vanha pannuhuone, se on niinku joku hylätty tehdas luultavasti. Ja lopulta, kuinka ollakaan, niin ratkaisu on se, kuin niin kuin upeimmissa ninja-elokuvissa ikään, että vain ninja voi tappaa ninjan, niin vain hologrammi voi tappaa hologrammin. Tämä poliisi muuttuu hologrammiksi, kun sitä ammutaan, niin se semmoinen tiedennainen
pelastaa sen hengen muuttamalla sen hologrammiksi. Ja sittenhän se pystyy tappeleen sen Slashin kanssa. Kun Slash ja tämä Joe tappelee, niin totta kai kumpikaan ei voi kuolla. Se on ihan tarkoituksetonta niin kuin hakkaamista ja paikkojen tuhoamista. Tuli mieleen vähän tämä siinä yhdessä uudessa Supermanissa, missä se Superman taistelee sen, oliko se kenraali, mikä se oli, Zodin kanssa. Niin se on ihan sama, ne tuhoaa puolet kaupunkia, kumpikaan ei voi kuolla. Ihan tyy, miksi katsojan pitäisi niin kuin jaksaa katsella semmoista. Ja sitä paitsi siinä Supermanissa vielä, se kaupunki oli jo ihan tyhjä. Mikä on ihan tyhmä, ei mitään collateral damagea. Näissä sentään on kyllä collateral damagea senkin edestä. Eli kyllä tämä on parempi kuin se Superman. Ei mitenkään kauhean yllättäen, niin tietysti tämä poliisista voittaa lopulta. Sitten seuraa tämmöinen nerokas loppukommentti. Tämä tiedenainen kysyy, että mitä me teemme nyt? Sitten kysyy sieltä hologrammipoliisilta. Hologrammipoliisi vaan sanoo, we vote. Eli niin kuin ilmeisesti tämä poliisi oli myös saanut sitä pormestarista tarpeekseen ja tavallaan tämä roisto oli oikeassa. Eli nyt pitää järjestää vaalit ja äänestää tämän kaupungin johtoon joku muu. Hyvä, väkivalta ei ole vastaus. Elokuvia, jos muutaman jutun sanoo siitä Richard Pepinin niin kuin ohjaajatyylistä, niin vähän niin kuin Josef Merhillä, niin kysymyksiä herättää ja jotkut valinnat, mitä on tehty. Tässä nyt sentään niin kuin kohtausten väli oli enemmän niin kuin sillain lineaarinen, että pystyi seuraamaan, että tämä kohtaus, nämä tyypit liikkuu. Että siinä Pepin on selvästi parempi kuin Merhi. Esikuvia, Demolition Man, Speed, niin kuin sanoinkin tuossa, Terminator 2, kaikista näistä näkyy selviä vaikutteita. Kyllä, mä sanoisin, että tämä elokuva oli hyvä toiminta-elokuva, niin kuin hyvä sellaisilla tavoilla, mitä vain harva meistä ymmärtää. Ja jos kuulut tähän harvojen onnellisten joukkoon, niin onnittelut siitä. Ja jos et vielä tunne kuuluvasi, niin katso tämä elokuva ja myös näitä muitakin elokuvia. Mulla on vielä paljon hyviä tulossa, että katso Sweeper, katso Hologram Man ja seuraa tätä Ysäri kesää, niin saat paljon muitakin vinkkejä upeisiin elokuvakokemuksiin. Ja varmasti kun kesä on ohi, niin meidän kaikkien ymmärrys on paljon syvempi ja osaamme arvostaa elämässä tärkeitä asioita. Ja äänestää.